Hei taas kaikille ja tervetuloa jälleen uuden Halloween-videon pariin. Se olisi Halloween viikon loppu. Toivottavasti teillä on ollut aivan ihana valmistautuminen tähän mun ainakin lempparijuhlaan. Tänään me keskustellaan tosi erikoisesta tapauksesta, johon saattaa liittyä jotain yliluonnollista, mutta samaan aikaan siihen saattaa liittyä myös rikos. Kertokaa te sitten lopussa, että mitä mieltä te olette. 6. kesäkuuta 1994 23-vuotias Christine Scubish ja hänen 3-vuotias poikansa olivat ajamassa Sacramentosta Kaliforniasta Carson Cityin Nevadaan. Matka oli noin kolmen tunnin pituinen, he ajoivat pitkin Valtatie 50 ja jostain syystä he ajoivat yötä myöten. Christine oli yksinhuoltaja, joka oli juuri valmistunut lääkintäapulaiseksi ja saanut töitä tuolta Nevadasta, jonka vuoksi he muuttivat sinne Nikin kanssa. Christine oli myös toiveikas, että he palaisivat yhteen Nikin isän kanssa ja solmisivat lopulta avioliiton. Kun Christinein vanhemmat eivät kuitenkaan kuulleet tyttärestään mitään kahteen päivään, eivätkä saaneet tähän enää yhteyttä, he lopulta ilmoittivat hänet kadonneeksi 8. kesäkuuta Etsinnät aloitettiin, mutta mitään johtolankoja ei ollut. Ei ollut mitään mihin tarttua, jonka vuoksi tapaus ei oikein edennyt eikä mitään löytynyt. Viisi päivää katoamisen jälkeen eräs nainen nimeltä Debra Hoyt ajoi miehensä kanssa yötä myöten valtatie 50. Saapuessaan Bullen Bend-nimisen jyrkän mutkan kohdalle Debra huomasi maassa alastomana makaavan naisen. Naisen kasvot olivat tietä kohti, hän makasi siis kyljellään. Hänen polvensa olivat hieman koukussa, toinen käsi oli hänen päänsä alla ja toinen päänsä päällä, eli siis sikioasennossa. Mutta niin selvästi Debra hänet näki. Debra ja hänen miehensä olivat kuitenkin tietoisia, että tällainen näky saattaa olla ansa. Eli siis tällaiset maantien rosvot saattavat asettaa tien viereen jotain, niin kuin uhrin, jotta sitten tietämättömät autoilijat pysähtyvät ja lopulta nämä rosvot hyppäävät piilostaan ja ryöstävät heidät. Joten Debra ja hänen miehensä eivät pysähtyneet tuohon naisen kohdalle, vaan he ajoivat lähimmän puhelinkioskin luo, mistä he soittivat poliisit. Poliisi saapui hyvin nopeasti paikalle ja he pyysivät Debraa näyttämään, missä tarkkaan ottaen hän oli nähnyt tämän naisen. He suhasivat tätä mutkaa edestakaisin pitkin yötä, mutta mitään ei enää löytynyt. Aamun sarastaessa poliisit alkoivat miettiä, että voisiko tuo näky liittyä jotenkin Kristiinin ja Nikin katoamiseen. Pian eräs tutkijoista spottasi hieman tiestä, pienen matkan päässä toista tiestä, lapsen kengän. Ja tästä kengästä eteenpäin alkoi sitten jyrkkä ja tiheä pengerrys, jonne nämä tutkijat päättivät mennä katsomaan. Ja tuolta rotkon pohjalta he löysivät täysin romuttuneen auton, joka kuului Kristiinille. Kuskin paikalta löytyi Kristiinin ruumis ja matkustajan paikalta alasti sikioasennossa makaava kolmevuotias Nick. Kun tutkijat kokeilivat Nickin pulssia, he huomasivat hänen olevan vielä elossa, joten ambulanssi hälytettiin paikalle välittömästi. Nick oli ollut yksin autossa viiden päivän ajan. Ja tämä oli sellaista aikaa, että Päivisin oli ihan tukahduttavan kuuma, mutta öisin lämpötila tipahti kylmäksi. Nick oli yltäpäältä naarmuilla ja myrkkymuraatin aiheuttamilla rakkuloilla. Hänellä oli nestehukka ja hypotermia. Hän oli jopa alkanut jo sinertää silloin, kun hänet löydettiin. Lääkäreiden mukaan Nick olisi todennäköisesti kuollut tunnin tai parin sisällä, jos häntä ei oltaisi löydetty. Poliisi teorisoi, että Christine oli saattanut nukahtaa rattiin, ja ajaa ulos noin kello kaksi aamuyöllä. Ja tässä kohtaa tietä oli niin tiheä tuo pöpelikkö, että kukaan ohiajavista autoista ei voinut edes aavistaa, että siellä makaisi ruumis ja pieni poika. Tutkijoiden mukaan Kristiin oli todennäköisesti kuollut välittömästi. Hän oli jäänyt puun ja penkin väliin puristuksiin samalla kun auto oli pyörinyt ja sen katto oli repeytynyt irti. Jos Debra ei olisi nähnyt tuota alastonta naista tien vieressä, niin tutkijat eivät olisi osanneet katsoa tarkemmin siitä kohdasta ja löytäneet lapsen kengän, joka lopulta johdatti Kristiinin ja Nikin jäljille. Mutta kuka se alaston nainen oikein oli? Koska kukaan muu alueella ei ollut raportoinut mitään vastaavaa. Joten jos kyse oli tällaisista maantien niin luulisi heidän yrittäneen enemmän kuin yhtä autoa. Kyseessä ei myöskään voinut olla Christine, koska hän oli mitä todennäköisemmin kuollut välittömästi tuossa kolarissa. Lisäksi Kristiinillä oli edelleen kaikki vaatteet päällä ja turvavyö kiinni, joten miksi hän olisi mennyt hetkeksi aikaa tien viereen alasti makaamaan, tullut takaisin, pukenut päälle, mennyt istumaan, laittanut turvavyön kiinni ja odottanut kuolemaa. Se, se teoria, siinä ei vaan ole mitään järkeä. Poliisi myös mietti, että olisiko kyseessä kuitenkin voinut olla tämä kolmevuotias Nick, jonka Debra oli nähnyt. Nick hän löytyi nimenomaan alastomana sikeoasennosta. Se, että Nikin kenkä löytyi tuolta tien lähistöltä, tarkoitti tutkijoiden mukaan sitä, että Nikin oli jossain vaiheessa ollut pakko kiivetä itse ulos autosta, kiivetä ylös rotkoa tien viereen ja tulla sitten mahdollisesti takaisin tuonne autolle. Muuta loogista selitystä tälle kengälle ei voinut olla. Debra kuitenkin vannoi, että hän oli oikeasti niin selkeästi nähnyt tuossa tien vieressä makaavan hahmon, että hän oli sata prosenttia varma, että se oli nainen. Hän niin, kuin niin yksityiskohtaisesti pystyi kuvailemaan sitä. Kristiinin perhe uskoo, että kyseessä oli Kristiinin sielu, jonka äidin rakkaus oli niin voimakasta, että hän oli tullut haudan takaa pelastamaan oman poikansa. Nick on myöhemmin antanut haastatteluja tästä tapahtuneesta, kun hän on kasvanut aikuiseksi. Hän kertoo, että hän muistaa tuon kolarin. Hän muistaa, kuinka auto pyöri ympäri ja kuinka he osuivat puihin matkalla alas rotkoon. Hän myös muistaa, kuinka auton katto repeytyi ja hän muistaa nähneensä äitinsä. Hän muistaa vain yöt tuolla autossa. Hän ei muista päiviä. Hän ei ole varma, että onko hän nukkunut päivät ja valvonut yöt. Hän muistaa myös kiivennensä ulos autosta. Kiivenneensä ylös mäkeä ja laskeneen alas takaisin autolle havunneulasten peittämää mäkeä pitkin. Hän myös muistaa, miten kirkas valo ympäröi auton onnettomuuden jälkeen. Hän näki kasvottomia hahmoja seisomassa äitinsä ruumiin vierellä. Hän myös sanoo muistaneensa nähneensä naisen hahmon seisomassa lähellä tietä. Ja hän itsekin uskoo, että se oli hänen äitinsä, joka suojeli häntä. Eikä tällainen äidin rakkauden synnyttämä tarina ole suinkaan ainutkertainen. Vuonna 2015 25-vuotias Lynn Grosbeck ajoi sillalta alas jokeen kyydissään kaksivuotias Lili-tytär. Lynn itse kuoli auton osuessa katolleen jokeen, mutta Lili-vauva selvisi pää alaspäin roikkuen 14 tunnin ajan kunnes pelastushenkilökunta saapui paikalle. Ja tästä pelastusoperaatiosta on olemassa siis ihan video. Ja näillä pelastushenkilökunnalla ilmeisesti oli joku tämmöinen kehossa oleva kamera, joka on kuvannut tätä operaatiota, kun he menee sinne jokeen ja yrittää saada auton ovia auki. Ja siinä videossa kuulee selvästi, miten auton sisältä kuuluu naisen ääntä ja tämä pelastushenkilökunta keskustelee tämän naisen kanssa. Ja kun hän lopulta saa ovet auki ja he vetävät tämän naisen ulos, niin he huomaavat, että tämä nainen on ollut kuolleena jo useita tunteja. Vastaavanlaisia tarinoita on useampi pitkin historiaa, mutta tästä Kristiinin ja Nikin tarinasta tosiaan mysteeriksi jäi tuo alasti tien vieressä makaava nainen. Tästä tapauksesta on kerrottu muun muassa Unsolved Mysteries-sarjassa ja Paranormal Witness-sarjassa. Mutta kukaan ei ole koskaan ilmoittanut tietävänsä tuosta kyseisestä mysteerinaisesta mitään häntä ei ole koskaan löydetty. Mitä te luulette? Luuletteko, että kyseessä oli todellakin Kristiinin henki, joka tosiaan pelasti poikansa hengen? Vai luuletteko, että tähän alastomaan naiseen liittyy jotain rikollista? Joka tapauksessa on suorastaan ihme, että Nick selvisi hengissä tästä. Pelastipa hänet sitten kuka tai mikä tahansa. Ja tässä tämän päivän tarina. Mä itse inspiroiduin tästä tarinasta ja freestylasin tämän mun päivän luukin. En ole varma, mikä tai kuka hän on. Onko hän mahdollisesti sielu, onko hän lihaksi tullut, äidin rakkaus vai joku suojelusenkeli, äiti Jumala. En tiedä. Te voitte päättää mun puolesta. Keskustellaan jälleen lisää kommenteissa. Muistakaa pitää itsestänne ja toisistanne huolta. Ihanaa Halloween viikonloppua kaikille. Me näemme taas huomenna. Ja nyt se on mun puolesta. Moi moi.